Tästähän tää lähtee, Ollaan jossain farmilla. Pitää mennä tota farmeria kattereen. Terve, terve, mikä on meininki, hyvä jätkä. Pitää auttaa tota likasta possu. Pitää puhdistaa possu ja tehdä siitä maailman upein possu. Kokeillaanpas sitten, että miten tää toimii. Eli meidän pitää kirjoitella tänne juttuja. Olisiko jotain tuo brush? Kenties. Cleaning, kyllä. Kiitos, ja otetaan se siitä, ja otahan se kaveri. Näin, ja sit clean uppas se kaveri siitä. Näin, mahtava juttu. Alrighten. Ja sitten meidän pitää heittää menemään tää mun juttuni. Se tonne roskikseen. Mahtavaa. Ja sit pitää kasvattaa tätä kaveri jo kauheesti. Okay. Eikö hetkinen, mitä tää sanoo? Eli huge. Oho, nyt se on tosi iso. Aivan mahtava tapaus. Elikäs. Wings. Airplane voisi olla kova juttu. I need wings large enough to help me fly. Okei. Kokeillaanpa sitten. Wings. Huge. Okei. Puge wings. Mahtavaa. Aivan upeaa. Ei älä pudota niitä sinne. Käytä niitä. Eikö, hei, mitä tää sanoo? Magic backpackiin, niin tänne. Okei. Okay. Nyt tulee jotain tyyppei. Sano mulle moi. What's up, mikä on meininki, kaverit? Take the wings from the... No miksi me laitettiin ne sinne yleensäkään, jos me sitten otetaan kuitenkin takaisin heti. On räätinen homma hoidettua, kaikki hyvin, aivan mahtavasti. Voi kun noilla on pieniä kavereita. Onks toi kakkonen ees possu? Voitettiin ykköspalkinto. Yes, GG kaverit. GG. Ihan mahtavalta peliltä kyllä vaikuttaa, täytyy sanoa. Ei tästä kyllä varmaan mitään let's playtä oo tulossa, mutta... Testaillaan tässä nyt vielä vähän lisää. Onko sulla kaikki kunnos, hyvä jätkä? Onko kaikki kunnos? I want someone to entertain me. Mä tiedän nyt mitä tehdä. Laitetaan It's Peaks. Ei, mitä? Et sä tunne Eetuu. No voi hyvänen aika sentään. Mä ajattelin, että se olisi voinut tulla sua. Sulle pitää hauskaa. Sinä kidi. Siinä on sulle tommonen. Ole hyvä. Oh, no. Let me entertain you. Yes. Mahtavaa. Okei. Okay. Auto hajannu. I'm parked illegally. Mitä hittoa sille voi tää? Laitetaan police. Poliisi sitä hoidapa se siinä. Steal it. Ei saa viedä autoa. Menikö se nyt nätisti vai ei? Annetaan sille juttui. Anna sille pyssy vai mitä hittoa. Meidän tehtävä olisi tehdä tauluja. Jokaisen tauluun pitäisi laittaa jotain, mistä nämä tyypit tykkää. Mä en tiedä yhtään mikä hitto tää. Burning Man. Place an item. Joo. Tää on Burning Man, niin ehkä tää tykkää tulesta. Kokeillaanpas. Olisiko se oikea juttu? Elikkä Fire. Yes, mahtavaa! Mulla oli aika helppo toi ensimmäinen. Sitten meillä on tämmönen Snake-tyyppi. Tää on Gorgoni. Mä luulen, että tykkää Snakeista. Yllätys. Laitetaan Snake sinne, niin riehuu. Mahtavaa! Ja kukas on seuraava kaveri?
Jaa, tää on joku monsu. Mistäköhän sä tykkäät? Eiku zombie? Brain varmaan voisi olla oikea valinta. Brain. Ja mahtava. Yes! Terve, terve Picasso. Mikä on meininki? Täällä on jotain ongelmia täällä. Finish my exhibit. Sieltä pyytyy pyramidi. Pyramid. Landmark, yes, please. Laitetaan se tonne noin. Hohohoi! Mahtavampi juttu! Ensimmäinen potilas on sairas koira. Ei ku kissa. Toi onkin kissa muuten. I'm sick as dog. Se on ihan rikki kuin kissa. Medicine. Medicine. Niin, tämmöstä, joo. Käytetään sitä toho. Heal pet. Mahtavaa. Robotti. Hei, se voisi olla tietenkin scientist. Scientist. Kirjoitaanko näin? Joo, mahtavampi juttu. Yes, se fiksos sen kuntoon. Silmät jäi vaan kaverilta toho. Tuossa on seuraava. Tää. Cracked book. Writer kaiketi. Joo, writer. Laitetaan se valmistamaan se kirja. Rikkinäinen auto. Who would you take a broken car to? Repairman laitaan. Katsotaan osaako tää auttaa mua tän asia. Aivan näin, kyllä. Mahtava juttu ja seuraava kaveri, se vei noin. Vei kokonaan noin jutut pois. Joo, mä sain nyt tommosen noin ja pika. Mahtava juttu.